Me ollaan Inkoossa mun vanhempieni kotipaikalla täällä meren ääressä, jossa mäkin olen asunut 14-vuotiaasta sitten siihen asti, kunnes kotoa muutin. Mä käyn täällä edelleenkin aika usein ja varsinkin kesäisin kilpailujen ulkopuolella. Kun mä tänne luonnon ääreen tuun, niin usein tulee saunottua ja veneiltyä. Mun vanhemmilla on ollut vuosien varrella noin parisenkymmentä rakennusprojektia ja ne on kaikki ollut Pongan taloja. Tää on nyt sitten ensimmäinen freimi. Mun omana haaveena on rakentaa joku päivä ehkä tähän saaristoon hirsimökki. Mä haaveilen keltaisesta hirsitalosta, jonka ikkunasta mä näen mun hevosien laiduntavan siinä pihapiirissä. Ja sit vähän kauempana näkyy semmoista joko pelto, maalaisidylliä tai sit merinäköala tai järvinäköala.